No niin, nyt on taas treeni takana. Ihan ok meni tällä kertaa. Eli alussa oli tarkoitus vetää kyykkyjä, mutta sitten ei ollutkaan kyykkytelinen vapaana, niin mentiin ottaan vähän penkkiä ja siinä tuli ihan samalla painolla mentiin kuin edelliskerralla, eikä tällä kertaa siinä tullut progressiota. Ja sen jälkeen kyykkypaikka vapautuikin, niin siinä tuli tehtyä sitten melkein aika monta liikettä muutakin, että kyykyt meni ihan normaalisti 3 kertaa 10. Ei tullut semmoista, ei tuntunut niin kevyeltä, niin ensi kerralla jatketaan samoilla painoilla ja sen jälkeen sitten tein samassa paikassa sitten pystypunnerrukset ja sekin meni ihan normisti ja sitten tein pohkeet ja sitten pohkeet menikin hyvin, että siinä mentiin kevyesti yli 3 kertaa 20 ja sitten ensi kerralla saa pistää lisää painoja ja sen jälkeen oli haukkaa ja siinäkin mentiin yli edelliskerran painoja tai toistojen, niin saa ensi kerralla siihenkin pistää lisää painoja. Eli ihan hyvä setti tällä kertaa. Alussa tuntui, että ei oikein mikään taho edetä, mutta sitten lopulta tulikin hyvät treenit. Että ensi kerralla sitten uusin kujeen, että tässä tuli pari lepopäivää, joka oli ihan hyvä ja sitten pääsee taas varmaan sunnuntaina uudestaan treenailemaan. Semmoinen joka toinen päivä tai välillä tulee tietenkin 2 päivän tauot, niin koittanut piettää, että ei ihan äärimmille leveä kroppaa. Sitten oli uikkarikin mukana, että jos olisi käynyt uimassa vielä tuon jälkeen, mutta oli kyllä niin poikki taas, että ei vaan jaksa. Saunassa oli taas kiva käydä ja se on kyllä ihan ehdotonta tuon treenin jälkeen. Joo, tämmöistä tänään. Mukavat pyhänpäivät. Morjens.